Tervetuloa Business Espoo Studion syksyn ensimmäiseen keskusteluun. Olemme kokoontuneet keskustelemaan tekoälystä ja sen hyödyntämisestä ja soveltamisesta yrityksissä. Tiedetään, että Suomi on monessa asiassa edelläkävijä ja mallimaa, mutta tässä kohtaa, kun pitäisi yrityksessä soveltaa tekoälyä käytäntöön, niin jotain ehkä uupuu. Olen Saija Eikäs Helsingin seudun kauppakamarista ja myöskin yksi Business Espoo toimija yrityspalveluverkostossamme. Minulla on täällä vieraana keskustelmassa tästä todella kuumasta aiheesta kanssani Jenni Selosmaa, FAIR Finnish AI Region Innovaatio Hubin Espoon projektipäällikkö. Tervetuloa. Kiitos. Ja Markku Räsänen, espoolainen yrittäjä ja Confidential Mind Oyn toimitusjohtaja. Tervetuloa. Kiitos, hauskaa olla täällä. Kiva. Ja nyt, että päästään käyntiin, niin mitä ajattelette, että yritysten pitäisi tekoälystä tietää tällä hetkellä? Jenni. No vähän sama asia kuin kaikkien ihmisten, että tämä tekoäly aikamoisella rysäyksellä nyt tässä niin kuin ihmisille esiin tuossa syksyllä ja viime talven aikana vaikka tekoälyä on kehitetty monta kymmentä vuotta jo, mutta sitten kuitenkin se yllätti kaikki sillä, kun se sitten tuli niin kuin saataville ja käytettävyys oli aika hyvää jo niin kuin alkuunsa. Mutta kuitenkin me ollaan vielä alkuvaiheessa, että vielä ehtii mukaan ja kannattaa lähteä opettelemaan ja ottamaan haltuun sitä asiaa. Ja sitä varten on nimenomaan perustettu näitä tällaisia eurooppalaisia digitaalisia innovaatiohubeja. Niitä on Euroopassa nyt 151 kappaletta ja niistä 4 on Suomessa ja yksi niistä on tämä FAIR. Eli täällä Etelä-Suomessa keskitytään tekoälyn edistämiseen PK-yrityksissä ja tällä hankkeella me koitetaan nimenomaan auttaa PK-yrityksiä ottamaan käyttöön tekoälyä ja siihen liittyviä muita sovelluksia, kuten laajennettua todellisuutta ja kyberturvallisuuden sovelluksia ja sitten suurteholaskentaa niin kuin näiden niin kuin tukena. Se on tosi tärkeitä aiheita, koska se on ymmärtänyt, niin PK-yritykset erityisesti ja pienempi pääty ei ole vielä päässyt tähän samaan vauhtiin mukaan. Joo. Mites Markku? Joo, eli nythän on siis käynnissä tämmöinen iso murros käytännössä. Et hyvä kysymys Saija. Ja, eli nyt sitten niin kuin nämä tämmöiset generatiiviset tekoälymallit vihdoinkin toimii käytännössä. Ja tästä on sitten kysymys esimerkiksi tämän ChatGPT:n ja muiden nyt tätä trendiä kannattelevien niin kuin voimien kanssa. Ja tämä on niin kuin, henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että tämä on yhtä iso muutos kuin internet oli aikoinaan. On mahdollista, että tämä on jopa isompi muutos yrityksille. Että tähän pitää kyllä niin kuin tarttua ja tähän pitää suhtautua mun mielestä vakavasti. Juuri tämä, mitä totesit tuossa, niin se, että on niin suuri murros ja ajatellaan, että tämähän on tullut ihan valtavan nopeasti. Että tuntuu, että nyt koko kevään ei muusta puhuttukaan kuin ChatGPT:stä ja todellakin niin kuin olet sanonutkin, että tämähän on jo pitkään kehitetty teknologia, mutta että nyt se sitten tämä yksi, onko tämä nyt sitten sovellus, niin on saanut tämän niin kuin yleisen keskustelun aiheeksi. Joo, kyllä. Että käytännössä niin kuin näitä generatiivisia tekoälymalleja on kehitetty ties kuinka pitkään jo, ja tietenkin Euroopassa on tehty uraauurtavaa tutkimusta sen suhteen, mutta nyt sitten OpenAI on paketoinut sen semmoiseen muotoon, että kaikki ymmärtää, että wow, että tässä on niin kuin, paljon mahdollisuuksia, tämä on niin kuin jotain uutta ja hienoa, ja tietenkin monet yritykset nyt sitten niin kuin kehittää ratkaisuja, niin kuin mekin, näiden teknologioiden päälle, ja toivotaan tietenkin, että monet yritykset sitten myös hyödyntää näitä uusia mahdollisuuksia, uusia teknologioita. Joo. Mites Jenni, sä näet tämän tilanteen? No joo, siis amerikkalaiset ehti ensin ja kaupallisti tuotteensa tietenkin niin kuin koko maailmalle saman tien. Ne on hyviä siinä, mutta toivoa on, koska siis Suomessa on lähdetty nyt kehittämään niin kuin maailman suurinta avoimen lähdekoodin tekoälymallia. Eli tänä syksynä 2023 niin isot haasteet otettu vastaan. Siellä on Turun yliopisto vetää, sitten on Silo AI mukana
ja niin kuin Euroopan laajuista kielimallia avoimella lähdekoodilla, tai oikeastaan kielimalliperhettä, koska siihen aiotaan ottaa kaikki eurooppalaiset kielet mukaan. Eli jokaiselle tulee ensinnäkin niin kuin omakielinen mahdollisuus käyttää tekoälyä, joka siis lisää demokratiaa. Ja sitten malli on tarkoitus kouluttaa niin kuin meidän omilla eurooppalaisilla aineistolla ja Suomen mallia. Tietysti oliko se Yleisradion Ylen niin kuin jollain massiivisella määrällä aineistoa, niin näin voidaan myös niin kuin oikeasti niitä eurooppalaisia arvoja tuoda esiin. Tai niin kuin, että se tekoälymalli käyttäisi niin kuin, vähän niin kuin enemmän sitä meidän eurooppalaista arvopohjaa kuin sitten taas niin kuin amerikkalaista arvopohjaa. Joo, itse asiassa juuri osuvaan uutinen tänään silmääni, kun tätä studiota tässä ollaan valmisteltu, että Suomessa tosiaan kehitetään nyt avointa tekoälyä, jolla halutaan ja yritetään kampittaa nämä Amerikan jättiläiset. Ja kuten tiedetään, niin Kauppalehtikin tänään kertoo, että pörssissä ihan huikea nousu näillä amerikkalaisilla jäteillä, jotka tekoälysovellusta käyttää, mutta se ehkä sitten vähän harhailee kauemmaksi tästä meidän ydinaiheesta, mutta millä tavalla niin ajattelet, mitä mahdollisuuksia niin yrityksillä on niin hyödyntää tätä tekoälyä, ja nyt kun sanoit just sitä, että se auttaa toimimaan tehokkaammin, mutta Markku, miten sä näet, että yritysten pitäisi lähteä lähestymään tätä kysymystä? Joo, erittäin hyvä kysymys. Eli nyt kun puhutaan niin kuin generatiivisesta tekoälystä, niin se tarkoittaa sitä, että nämä tekoälymallit, mitkä on käytännössä ohjelmistoja, niin ne pystyy generoimaan erilaista sisältöä, niin kuin tekstiä, mahdollisesti puhetta, kuvia, videoita. Ja tietenkin ne sitten auttaa myös analysoimaan tämän tyyppistä sisältöä, että yrityksissä mun mielestä pitäisi avoimesti suhtautua tähän niin, että tutustutaan tähän teknologiaan ja sitten myös niin kuin annetaan työntekijöiden käyttää näitä teknologioita, tietenkin niin kuin yrityksen omien sääntöjen raameissa, mutta sitten mietitään myös, että okei, että miten tämä teknologia voisi auttaa meidän liiketoiminnassa, että näillä malleilla pystyy tekemään hirveästi erilaisia asioita. Me ei ole nähty suurinta osaa niistä, että siis jos mietitään vaikka kuinka paljon tehdään toimenpiteitä yrityksessä, esimerkiksi vaikka laskujen tarkastamista, ne mallit pystyy tarkastamaan laskuja ja etsimään niistä virheitä esimerkiksi aika helposti ja pystyy generoimaan raportteja, pystyy jäsentelemään tekstiä, pystyy tekemään yhteenvetoa, kaikkea tällaista. Jos mä ajattelen vaikka just tällaista niin pienempää tai keskisuurta yritystä, tai PK-yritystä, niin ehkä just tämä, että täytyy varmaan tietää se, tuntee aika hyvin se oma liiketoiminta, että mistä on hyötyä. Että nythän tiedetään tämä niin ChatGPT-viihdekäyttö tai näiden muiden tekoälysovellusten viihdekäyttö, mutta se, että se todella että se on niin kuin ohjelmisto, että niitä on erilaisia ja sä voit sitten vähän räätälöidä sun omaan yritykseen sopivan mallin. Ilmeisesti te teette sitä teidän yrityksessänne. Joo, eli meidän yrityksessä Confidential Mindissa, mitä me tehdään, niin me tehdään ohjelmistoratkaisuja, ohjelmistotuotteita näiden avoimen lähdekoodin kielimallien ympärille. Eli tässä on hyvin samanlainen kehitys kuin missä aikoinaan Suomi oli johtava maa ja on edelleen, eli avoimen lähdekoodin ohjelmistoissa. Ja nyt niin kuin tietenkin tässä tekoälyn suhteen ja generatiivisen tekoälyn suhteen monet yritykset haluaa sitten julkistaa näitä omia tekoälymallejaan niin kuin avoimella lähdekoodilla kaikkien käytettäväksi. Ja tämähän on niin kuin loistava tilanne, että isot yritykset, yhteisöt, valtiot tukee tätä kehitystä, toimittaa tällaista teknologiaa kaikkien saataville ja nyt sitten yritykset voi hyödyntää näitä. Et ehkä niin kuin, jos miettii vaikka omaa niin kuin elämääni, niin yksi hyvä tapa lähestyä näitä on, että käyttää johonkin arkiseen tarkoitukseen näitä malleja. Esimerkiksi vaikka sitä ChatGPT:tä tai esimerkiksi kesällä suunnittelin Ruotsin autoreissun ChatGPT:llä ja kysyin, että oliko hyvä assistentti? Oli joo, että olen ajamassa tällaiseen paikkaan ja missä kannattaisi pysähtyä välillä ja meillä on tietyn tyyppinen niin kuin perhe, että pitää pysähtyä tietyn välein ja näin päin pois, niin se tekoälykielimalli sitten suunnitteli reitin ja kertoi, että missä kannattaa olla yötä ja näin päin pois. Tämä on todella hyvä niin kuin vinkki nähdään kaikille, että se tavallaan se rohkeus tarttua siihen uuteen teknologiaan ja sanotaan, että se madaltaa kynnystä sitten varmaan siihen yrityskäyttöönkin. Miten sä, Jenni, näet, että mitä mahdollisuuksia tässä on?
No siinä on se yrityskäyttö on ehkä vähän toisen tyyppistä sitten, jos miettii, että mitä niin kuin isoja hyötyjä siellä on saatavissa, mutta kyllähän se aloittaa ehkä kannattaa sitten kuitenkin ihan niin kuin jokaisen työntekijän omasta työstä sillä lailla, että mitä niin kuin minun työn tehtävissä voisi niin kuin tehdä tehokkaammin tekoälyn avulla ja mihinkä sitten vapautuneet tunnit voi käyttää. Et niin kuin mekin ollaan paljon puhuttu siitä, että lähteekö työpaikat nyt, mutta eikö se todettu, että ei lähde, vaan nimenomaan meillä vapautuu sitä resurssia sitten niin kuin luovempaan, sitä kautta tuottavampaan työhön, eli uuden kehittämiseen ja ideointiin. Ja ideointiakin kyllä kannattaa tehdä tekoälyn avulla, koska itse kun on sitä niin kuin ideoinnissa käyttänyt, niin huomaa, että miten oma niin kuin ideointikapasiteetti on kuitenkin sitten rajoittunut ihan vaan omien niin kuin tapojen myötä. Mutta joo, siis ihan näissä perustoiminnoissa, niin kuin mainitsit jo taloushallinnon, erittäin tehokkaita ratkaisuja siellä. Sitten tietysti markkinoinnissa ja myynnissä voidaan käyttää tekoälyä, mutta sitten on myös ihan ne, niin kuin se, että mitä yritys voi itse sitten ruveta rakentamaan omia uusia tuotteita tai palveluita, joissa tekoäly on mukana, niin se on toki sitten niin kuin vielä syvällisempää käyttöönottoa. Ja voidaan tässä vähän myöhemmin jutella vielä siitä, että miten FIRE auttaa yrityksiä sitten hyödyntämään ja mahdollistamaan sitä käyttöä ja myös tehostamaan sitä omaa toimintaa ja ehkä myös innovoimaan uutta. Miten tässä maailmalla, nyt kun tässä on vähän viitattu siihen, että tietyllä tavalla ollaan ehkä niin kuin tässä käyttöönotossa jälkijunassa, vaikka tämä just ihan tämä vasta tulikin, mutta se, että ollaanko nyt jo ihan liian myöhässä vai ollaanko me vielä ihan valmiita iskuun? Mitäs Markku sanot tähän? No joo, no ikinä ei ole tietenkin niin liian myöhäistä, että se on ehkä totuus, että amerikkalaiset niin kuin varsinkin yritykset on ottanut tämän tosi omaksi ja näkee tietysti sen, että kuinka tärkeää tämä juttu on. Ja tuottavuushan on niin kuin Amerikassa kaikki kaikessa. Ja tässä on käytännössä niin kuin kyse siitä, että tässä on tosi iso blokkien välinen kilpailu. Eli on niin kuin Kiina, USA ja Euroopan unioni kilpailee sitten keskenään, että kenellä on ne parhaat yritykset, kenellä on ne parhaat teknologiat ja kenen yritykset sitten pystyy hyödyntämään näitä parhaita teknologioita. Että siihen esimerkiksi niin kuin nämä avoimen lähdekoodiratkaisut, niin kuin ne edesauttaa sitä, koska meillä täällä lännessä on sitten pääsy kuitenkin niihin ja tietenkin Kiinassa ehkä vähän rajoitetummin on pääsy länsimaiseen teknologiaan, mutta tässä on niin kuin iso kilpailu käynnissä ja Euroopassa on tosi paljon osaamista, mutta niin kuin vähän sama juttu, mitä tietyllä tavalla internetinkin kanssa, niin mikä on tärkeää, että laaja-alaisesti eurooppalaiset, suomalaiset yritykset hyödyntäisi näitä teknologioita, niin sitten se myös käytännössä ruokkii niitä sovelluskehittäjiä ja niistä sovellusta tulee niin kuin parempia ja sitten me pystytään olemaan yleisesti täällä kilpailukykyisempiä. Onko tämä niin tämmöinen eurooppalainen ajattelu ja arvomaailma, että tämä on niin kuin avointa ja niin kuin aikaisemmin tässä keskusteltiin, että tämä teknologian kehittäminen ei ollut mitään halpaa lystiä ja nyt mikä varmaan hienointa tässä, että ollaan niin kuin sanottu, isot yritykset ja yhteisöt ja muut jakaa tätä avoimesti ja hyödynnettäväksi. Niin onko se on varmaan tällä mantereella mahdollisuus? Tapahtuuko tällaista muualla? No siis totta kai tietenkin niin kuin läntisessä maailmassa sitä tapahtuu, että teknologiakontrollit on sitten ehkä enemmän niin kuin Kiinaa ja näin päin pois, mutta siis se on ehdottomasti mahdollisuus ja tietenkin niin kuin Euroopassa, Suomessa meillä on tietyt arvot täällä, miten me halutaan, että käyttäydytään ja tietynlaiset lait, että on se tärkeää, että nämä tekoälyt, muut ohjelmistot, ne on työkaluja, että ne sitten niin kuin istuu siihen kehykseen, mihin me halutaan niiden istuvan, mutta kyllä tässä niin kuin varmaan seuraavina vuosina tulee paljon sellaisia niin kuin isoja kysymyksiä tekoälyn sääntelyyn ja varsinkin osittain just siihen, että mitä Jennikin sanoi, että meneekö työpaikat. Mä itse uskon siihen, että työpaikat niin kuin ei häviä mihinkään, että se impakti tekoälyltä tulee olemaan niin kuin vähempi kuin mitä me pelätään, mutta silti niin kuin tietenkin, että
pitää käydä sellaista yhteiskunnallista keskustelua, että no mitä töitä se tekoäly saa tehdä ja mitä se ei saa tehdä. Tekoälyetiikkaa ja juridiikkaa ja muu varmaan, joka tulee seuraa tästä. Mä olen Jenni ymmärtänyt, että te olette myös tekemissä niin tämä FIRE-hubin kanssa, niin on tämä lumitietokone näin teidän sivultanne, että teillä on Kainuussa tämä supertietokone, onko se Euroopan tehokkain ja siihen on suomalaisilla yrityksillä niin sanotusti access, mitäs tämmöisiä ajatuksia tämä herättää? Että... No, se herättää jostain syystä suurta ylpeyttä minussa, en tiedä miksi, mutta se on mahtavaa ajatella, että se on siellä vanhassa metsäteollisuuden tehtaassa nyt ja tosiaan maailman 3. tehokkain ja Euroopan tehokkain suurteholaskenta, supertietokone, jota voidaan myös käyttää kvanttilaskentaan, kun yhdistetään se tänne Espooseen. Ja ihan huikea juttu. Toki se maksaa, siis jokainen käyttö, siis se laskenta, mitä kielimallien kouluttamisessa tehdään, niin se maksaa paljon. Jokainen haku myös maksaa, että aina kun me kysytään ja käytetään tekoälyä johonkin, niin eikö sekin maksa konetunteja aika paljon. Mutta joo. Siis minusta hienoa, että se on Suomessa. Hieno. Ja Markku, sä oot ollut myös mukana edellisen hallituksen tekoäly 4.0-ryhmässä, ja te olette pohtinut siellä näitä keinoja pk-yritysten auttamiseksi, niin tuliko sieltä jotain sellaista tekoälystrategiassa esiin, mitä nyt voitaisiin hyödyntää? No varmaan iso kuva on tietyllä tavalla se, minkä nyt kaikki Suomessa tietää, että meillä on tietynlaisia demografisia haasteita täällä. Maailma on muuttumassa tai on jo muuttunut sellaisessa paikassa, missä on todella paljon kilpailua. Kaikki haluaa tietenkin vaurastua ympäri maailmaa ja meidän pitää sitten käytännössä nostaa meidän tuottavuutta, että me pysytään samalla vaurauden tasolla. Ja kyllä se yksi iso viesti siitä työstä on se, että meidän pitää laaja-alaisesti yrityksissä, varsinkin PK-yrityksissä, käyttää näitä tuottavuutta lisääviä teknologioita, esimerkiksi just generatiivista tekoälyä ja muuta. Ja siis sehän on ihan loistavaa, että meillä on Suomessa tätä infraa, että ehkä aikaisemmin, jos teollisuudelle infra on ollut vaikka esimerkiksi sähkön tuotanto, niin nyt sitten tietyllä tavalla laskentateho on ihan samanlaista infraa, ja meillä on Suomessa Euroopan paras infra sen suhteen, niin miksei me sitten hyödynnettäisi sitä. Tämä kuulostaa tosi hyvältä. Puhuttiin vähän tästä sääntelystä, niin Jenni, tiedät, tässä ajan tasalla, eli joku lakikehikko on ilmeisesti rakenteilla. Joo, EUn tämmöinen AI Act-lakikehikko on ollut muutaman vuoden jo rakenteilla ja ei ole vielä valmis. Ja se on just sitä eurooppalaisuutta, että me halutaan miettiä täällä valmiiksi, että miten tekoälyä ei saa käyttää epäeettisesti, epämoraalisesti ja muulla tavalla ihmisoikeuksia heikentävästi. Ja samaan aikaan muualla maailmassa sitten ei välitetä siitä, ei mietitä niin. Mutta tämä AI Act tulee olemaan todennäköisesti kuitenkin tosi hyvä eurooppalaisille yrityksille. Se voi olla jopa, että eurooppalaisuus saa siinä jonkun kilpailuedun, koska meillä sitten voidaan jollain tavalla taata, että se on luotettavaa ja eettistä. Ja toki halutaan, että se lakipaketti ei estä sitten tuotekehitystä ja tutkimusta ja innovaatioita. Että toivotaan vaan, että se ei ole liian tiukka. Joo. Ja tämä varmasti on silleen tärkeä kysymys, koska tiedetään kuitenkin, että nyt kun osaavaa työvoimaa on vaikea saada ja muutenkin tavallaan täytyy tehdä asiat tuottavammin ja tehokkaammin. Ja tosiaan tämä, näiden käyttöönotto kuitenkin, jos meillä tällä hetkellä pienistä suomalaisista yritykset käyttää 12% tekoälyä, ja keskiluokasta 27 ja suuresta 51. Eli siellä on nähty, että se on, tämä on varmasti semmoinen prosessi, jota täytyy hyödyntää. Mennään sitten eteenpäin, eli miten tästä saataisiin parhaat tehot irti tästä avoimen lähdekoodin tekoälymalleista? Joo, ehkä mä voin vaikka just vastata tähän, että me käytännössä tehdään tietenkin tuolla alueella sitä bisnestä ja on ajateltu just nimenomaan niin, että no nyt kun näitä tekoälymalleja on saatavilla
käytännössä ilmaiseksi lisenssoituna, niin miten yritysten kannattaa lähestyä sitä, niin on juuri nimenomaan niin, että mietitään, että mitä asioita haluttaisiin omassa yrityksessä tehdä tehokkaammin, mahdollisesti automatisoida, onko ne just niin kuin myynnissä, markkinoinnissa, taloushallinnossa ja erityisesti niin, että mitä asioita haluttaisiin tehdä siinä just omassa bisneksessä paremmin, koska käytännössä niin kuin, tämähän ei ole pelkästään vain maiden välinen kilpailu, vaan tässä on yritysten välinen kilpailu myös, että on yrityksiä, jotka ei hyödynnä tekoälyä, ja sitten on yrityksiä, jotka hyödyntää tekoälyä paljonkin, ja ne sitten kilpailevat keskenään, ja tietenkin mitä enemmän hyödyntää teknologiaa, sitä parempi niin kuin menestyminen on tässä kilpailussa, ja samahan se käytännössä tarkoittaa esimerkiksi se statistiikka, mikä sulla oli, että yli 50% suuryrityksistä hyödyntää Suomessa tekoälyä. No se tulee siitä, että heidän niin kuin kilpailukenttänsä on täysin globaali ja heillä pitää olla ne ratkaisut käytössä, jotta he säilyy kilpailukykyisinä. Ja tuossa aiemmin kun keskusteltiin, niin tämä tekoäly varmaan on, niin kuin se on se kilpailukyvyn edellytys ja se on se, että huonompikin yritys voi tekoälyn avulla saavuttaa paremman ehkä tasoisia yrityksiä ja sitten toistepäin, eli voidaan vielä mennä eteenpäin ja globaalissa kilpailussa varmasti se hyödyntäminen on ainoa oikea tapa. Mennään vielä näihin FIRE-palveluihin, eli mitä palvelut teillä on, Jenni, tarjolla yrityksille, mistä voitaisiin nyt aloittaa, että varmaan ollaan kiinnostuneita näiden puheiden jälkeen siitä, että mitä teiltä saa. Joo. Ja maksuttomia ilmeisesti pääsääntöisesti ja tuettuja. Joo, pääsääntöisesti maksuttomia. Tarjolla on ihan yritykset, jotka lähtee mukaan, niin on koulutusta, eli pääsee opiskelemaan asioita, tai ainakin me ollaan kuratoitu hyvä lista semmoisia verkkokursseja ja muita, minkä kautta voi lähteä liikkeelle. Voi myös koko niin kuin porukan osaamistasoa nostaa, koska usein kyseessä on vähän semmoinen kulttuurinen muutos yrityksessä sitten myöskin, että hei, että meistä tulee vähän niin kuin teknologiayritys, jos me oikeasti niin kuin halutaan lähteä tekoälyä käyttää. Ja sitten on tapahtumia, verkostoitumista, mutta se varsinainen pihvi ehkä sitten on siellä niissä palveluissa, missä lähdetään niin kuin miettimään yhdessä yrityksen kanssa sitä uutta ratkaisua, konseptoidaan sitä, mietitään, voidaan osallistua hackathoneihin, käyttää opiskelijoita, tehdä opinnäytetöitä niin kuin jonkun semmoisen asian ympäriltä, mikä sillä yrityksellä on haasteena. Sitten näitä erilaisia konsepteja, mitä siinä kehitellään, niin niitä pääsee sitten myös testaamaan. Eli on erilaisia testauspalveluita, kaupunkien omia tällaisia testbed-toimintoja. Meillä on tässä Helsinki, Espoo ja Vantaa mukana. Sitä kautta sitten ikään kuin, että niin kuin päästäisiin oikeasti niihin käytännön hyötyihin sitten siellä yrityksissä. Joo, ja ilmeisesti näitä kanssa tapahtumia ja verkostoitumista ja että löydetään kumppaneita ja rahoitusta. Joo, rahoitusneuvontaa on kanssa ja tosiaan kyllä me matchataan näitä yrityksiä justiin, että Confidential Mind on jo meidän asiakasyritys ja on heitä matchannut eteenpäin ja espoolaisia yrityksiä on jo taitaa olla kyllä vain yhden käden sormella laskettavissa tällä hetkellä, mutta varsinaisesti toiminto on tässä syksyllä nyt käynnistymässä ja meillä taitaa olla 35 yritystä tällä hetkellä mukana ja uskotaan, että päästään kyllä pidemmälle. No, tosi hienoa. Ja millainen tämä prosessi on ylipäänsä, jos tulee mukaan tähän niin yrityksille? Mitä tarvitsee tehdä? Tähän tulee tiedot sitten kyllä meidän studioon, että mihin on tämä yhteyttä, jos lyhyesti kerrotaan. Nettisivuilta fireedi.fi. Sieltä kannattaa vähän kurkkia ensin, mitä on tarjolla, ja sitten rekisteröityä sitä kautta, vastata kysymyksiin, ja sitten me otetaan yhteyttä, ja sitten me haastatellaan, jutellaan, katsotaan, että minkälaista tarvetta on. Sitten tehdään tämmöinen digitaalisen maturiteetin arviointi, eli mikä se lähtötilanne ikään kuin on, ja sitten mietitään sitä roadmappia, että minkälaisia palveluita olisi hyvä tämän yrityksen kanssa lähteä tekemään. Ja sitten arvioidaan sitä digitaalista maturiteettia uudestaan vielä myöhemmin ja katsotaan, että onko muutosta tapahtunut. Tämä kuulostaa ihan loistavalta palvelulta, että sinne vaan sivuille. No, ihan lopuksi tähän, että miten nyt kannattaa sitten muuten edetä, jos haluaa ottaa tämän tekoälyn käyttöön. Tässä on ollut jo muutamia, miten sä vetäisit Markku yhteen osaltasi, että mitä nyt yrityksen, joka miettii, että lähteekö tälle tielle, niin kannattaisi tehdä. No tietenkin voi olla Fireen yhteydessä ja meihinkin totta kai saa olla yhteydessä, että kuten sanottu, niin me tehdään
ratkaisuja näiden kielimallien pohjalle ja nyt niin kuin rakennetaan sellaista tuotetta kuin Playground eli leikkikenttä käytännössä, eli siinä on erilaisia sitten eri työtehtäviä soveltuvia applikaatioita sitten näiden kielimallien päälle ja siis kannattaa niin kuin ennakkoluulottomasti tutustua näihin teknologioihin, niitä on niin kuin internetissä käytettävissä ja tietenkin tärkeää on myös niin kuin tuntea ja tietää se oma business, että mitkä ne vois olla ne omassa bisneksessä ne osa-alueet, että mitä voisi mahdollisesti automatisoida tai miten voisi palvella asiakkaita vielä niin kuin paremmin ja nopeammin. Ja tällainen miettiminen, niin se on arvokasta. Todella hyvä. Mitäs Jenni? No ei muuta kuin nettisivuille vaan fireedich.fi. Hienoa. Kiitos tästä loistavasta keskustelusta ja toivon mukaan tekin saitte siellä toisessa päässä irti tästä ja palataan taas uuden mielenkiintoisen aiheen parissa Business Pro Studioon.